No niin, hyvää iltaa Kanadasta ja tänään jatketaan. Tänään on luvassa sirapin keittoa, ruohonpoistoa. Ruohonpoistoon, okei. Okay. Otetaan nuo siis pois, mutta en mä nyt tiedä, onko se ruohonpoistoon. No tavallaan se on joo. Mutta niin kun ruvetaan nyt ruohonhommiin, niin nyt pitää käydä siellä tehtaalla taas kahtomassa. Mikä on siellä tuon tynnyreiden tilanne? Veikkaus se, että kaikki on hyvin, mutta pitää tsekata silti. Täällä on ainakin tynnyri täynnä, se on hyvä merkki. Joo, täällä on kaikki kunnossa. Pääsin tynnyri on vaihtamatta. Ja oli tuo hana jostain syystä mennyt kiinni. Mennäänkö se hana kiinni, kun mä seivaan peliin? Joo, nyt vaan sitten otetaan siirapista hörpyttä ja tuosta mukista ja lähdetään. Tämä on sitten iso homma, tämä ruoho on tuosta maasta nosto. Meillä on se yksi sankko. Ehkä kun 10 lastia pitää hakea. Sitten meillä se uudelleen siemenen istutus ja pitää kaivaa tuo se uusi sitten pelto. Mutta rahaahan tuo kyllä on, jos vaan voisi myyvä sitten jollekin noita. Täällä on edellisestikin myymättä. Ja 6 kappaletta, se on 3 000 rahaa. Mutta nyt se alkaa. Kaikki rakastamaan ruohon poista. Miten se nyt on jo täynnä? Vissi oli sitten tuolla sankossa puolito valmiina. Pitäisi kun tähän saa pelin semmonen niinku big packin vielä siitä isompi packi. Niinku noita voisi laittaa 10 semmoiseen tukkupakkaukseen. Olisiko siinä mitään ideaa? Sitten sen hinta on se 5 000. Eli sama hinta, mutta se saa joku paketoitua pienemmäksi. Nyt tässä armiikko täällä saadaan vettä. Joutuu varmaan kastelemaan nuo. Tai mä kyllä kastelen noita. Viimeksi kastelu mä autin vaan, että saleet tulleen. Nyt seuraava vaan. Joo, nyt pitää laskea, tämä on toka sankko. Tavallaan toka. Niin varmasti yli 10 menee helposti, varmaan 15 sankkoa se tulee. Noin. Joutuu vähän paketoimaan kissamalla. Miten tänne pohjalle niin kun jää 8%? Miten tuo niin kun saa tyhjäksi? Tuota mä en tiedä. Se on 3. Yhdessä yhdestä mistä ainakin saadaan niinku 7. Tämä on nyt siis viimeinen ruohon niinku... Ei välttämättä viimeinen keräys, mutta viimeinen niinku istutus, kun laitetaan laajennuksia. Tänään tullaan pääsemään siihen sovittuun sirappitehtaan kylkeen tuon puskan kanssa. Noin, nyt on 3 sankkoa. Lähdetään nyt tästä ottamaan uutta riviä. Ei se kyllä niinku montaa ottaa. Ottaako se joku 10 siinä? Mulla joku 140 siemetä se oli yhteensä. 15 sankkoista tulee melkein. Nyt kun on 4 sankkoa, nyt pitää vaan muistaa, että mä menen, varmaan menen sekaisin laskussa, kun mä sitä paasankoa ajaa. Noin. Sitten lähdetään käymään 5 sankko jo. Kohta pitäisi melkein nukkua, kun tulee nyt pimeitä, niin pitäisi nukkua melkein. Eikä vaan sitten tehtaalla tuossa niinku tavallaan välissä. Että on toki vaan niinku pimeissä tehdä hommia. No, mutta 5 sankko, otetaan ainakin tuossa. Otetaan 2 sankkoa, sitten mennään nukkumaan. Jos kipataan suoraan aamu, niin saa ottaa tynnyrit täynnä sitten. Noin, 5 sankkoa on viety. Eikä niinkö läheskään vielä puolia otettu. Ehkä otettu 1/3 just.
Noi. Ja nyt ei sitten tarvitse tehdä niinku... Se moni niinku menettänyt hermosa, joka vaan näppuu jääkiekosta. Niinku tiedätte, niin kisat ohi ja... Ei tarvii niinku enää... Mutta minun omia juttuja... Tässä niinku höpötellä. Mä tykkään vaan höpötellä samalla, kun mä teen kaikkea. Tämmönen moni niinku pautti mielessä sitä, että mä niinku ottaa merta rantaa haukun, niin... Täytyy muistaa se, että... Edelleen se oli kyse niin yksittäisen ihmisen mielipiteestä. Se on niin minun mielipide. Se, ei tarvitse teidän mielipide olla se, että se on huono. Minusta vaan se on niin kuin, tavallaan aika sitä alkanut jättää jo. Mutta nyt en paasa enempää. Asia on loppuun käsitelty. Seuraava jakko paasa sinusta niin vuoden päästä. Josko kanava on elossa enää silloin. En sitä tiedä. Nyt sitten nukkumaan. 7 on laitettu. Paketointi ja sitten, oho, otetaanpa ruoka tuosta noin. Me ehkä pitäisi olla käydä välissä tulla kerran tuolla tehtaalla. Nyt varmaan pitäisi käydä tehtaalla. Käydään nyt tehtaalla. Ei mitään, mä olisin tyhjentää tuo. Miten mä tulin tämän tyhjäsin tuo? Ja vaan tuossa saadaan sitten matkalla otettua yksi niinku ruoho kasaa taas. Noi. Tämä on siis 8, nyt pitää muistaa taas. Noin, ja sitten käyvän täällä. Nyt tässä kun jakso menee tänään kyllä tähän selvästi. Ollaan pelattu kohta 10 minuuttia ja... Hommat on ihan keski. Joo, täällä on täyttynyt. Hyvä, että tulin tänne. Olisi muuten niin aamulla ollut tullut yli. Tuo olisi mennyt kaikki vehkeet kiinni. Noi. Eikö vaan takaisin? Nyt niin skipaattaa yö tässä pois. Nyt pitää se sankko löytää tätä ämpäri, mikä onkaan. Siellähän se oottelee. Nyt kun muuten kesäkuu on vaihtunut tänään, niin... Nyt tavallaan lupa ottaa sitä uutta päivitystä tähän peliin, kun se on luvattu minusta kesäkuulle teidän puheiden mukaan, niin... Tämä voidaan saattaa kohta linjoille, kun nyt on 1.6. Muutenkin on kesä alkanut. Kuukauden päästä kesä on sitten ohi. Oho. Tässä nyt niinku ilmaa jäi tuo. Noi. Ja sitten... Siitä sinne ja... Vähiä sänkyyn. Nyt on vesisade, jes. Nyt on tosi hyvä. Tää on luvattu sade, että ei vielä ei sada, mutta... Joo, ei ole tullut, ei ole kaastunut, mutta tuo sade on tosi hyvää. Nyt aiko sataamaan, jes. Eikö vaan nyt äkkiä sitten hippulat vinkkuen, otetaan nuo kaikki pois, niin kastuu nuo samalla sitten. Ei kyllä lopu sade kesken. Tämä on siis 9. ämpäri. Ei ihan kyllä 15 taita päästä. Tuo kasa on kyllä aika hyvän näköinen alkaa olla jo. Ja, mutta saa niinku myytyä tyyliin kylälle. Jos on oikein eeppinen turi, niin 3 saa myytyä per reissu, mutta... Ei se ihan silleen mene, kun se, ne ei aina osta niitä. Eikö vaan lähde takemaan 10. ämpäri täältä jo. Ei nyt kastukaapa nyt, eikö sano tarpeeksi. Niinku nuo on märkkiä nämä. Miksi mä ei sitten niinku... Eikä silleen mene, että niinku nyt kun mä otan tässä nämä pois, niin nämä kastuu sitten. Pitääkö laittaa siemet, että juo sitten pelin mielestä kastua.
loppuun ja sitten tuossa kohta lopussa laskee, mutta meillä on näitä paketteja. Noin. Tuossa on niin paljon ruohoa, että tämä sove aikana ikinä tulee niinku myymään jotain. Se on ihan varma tietoja. Koska nyt tyyliin peliässä 2 viikkoa, niin meillä on 2,5 viikkoa, niin meillä on sitten edes rahat siihen ratahommaan, niin sen jälkeen sieltä muutama jakso Indossa, sitten save on siinä. Onko vaan 11? Nyt menin laskussa sekaisin varmaan. Musta tämä on 11. Sanokaa, tämä hidastuuko matka pitäen, tämä juoksumatka. Mitä tämä niinku pitää ääntä? Nyt on tietokoneen. Hurraa täällä. Noin. Eikö vaan seuraava, mutta nyt pitäisi muutenkin käydä tehtaalla taas. Sillä on varmasti se tynnyri täyttynyt. Mutta enpä nyt mene, kun tuolla on tuo tyhjä, niin ei ole vielä kiirettä mennä. Mennään tämän homman jälkeen sitten. 12. Kyllä se on niin oikeasti muutama ruoho on tullut kasvatettua. Nyt tämä seivihan se on kestänyt niin kuin, että mä taas alkaa silloin vuoden vaihteessa. Sanotaan kohta pelattu puoli vuotta tätä seiviä. Toinen mikä olisi hyvä, niin kuin, tässä voisi sanoa, että mä oon niin pre-rolli, eli valmiita niin sätkiä. Niin se voisi ottaa... Niin voisi ottaa niinku ämpäristä myös suoraan niinku materiaalia sitten vähän niinku halvemmalla. Ei tarvitsisi niinku noita paketoja. Joku niinku tulee kylällä ostaa tätä niinku suoraan tätä tuotetta. Vissiin 4-2. Joo. Mä otan vissiin, että jos nyt ihan tarsata sinne tämä on 13, niin me saatiin 14 sankkoa. 13,5. Tää taputtaa nyt oikeesti. Iso urakka on nyt hoidettu ihan just loppuun. Ei putu enää kuin niitten... Pitää kaivaa ne uudet jutut sinne ja sitten istuttaa nuo siemenet. Noi. Näitä nyt täällä on niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 1 tulee. Ja meillä on 19 pakettia. Ja 10 pakettia on 5 tonnia. Sitä voitte laskea. Meillä on niinku melkein 10 000 dollaria niinku ruohoa tuolla kotona. Ei niinku... Ei pahaa. Nyt pitää katsoa, mitä monta siementä tässä on. 235! Joo. Terve! Siinä on niinku muutama ruoho. Mä en tiedä, riittääkö tämä estämään. Tässä on ollut vaan riittää tämä nyt niinku homma. Enempää ettei rupee enää niinku korjaamaan ja isuttamaan. Tuossa on niinku tavallaan viimeinen kohta. Tuo soralla ei voi kaivaa. Sitten toinen pää täältä vielä. Kyllä se pitäisi nyt riittää, kun siemenen on niin paljon. Nyt tullut niinku lisää taas. Tässä kai yhdistyy tämä juttukin näin vierekkäin.
Helmi, kun tuohon ei saa. No nyt se on valmis. Sitten otetaan siemenet käyttöön ja ruvetaan istuttamaan. Missä nyt on se siemen? Oi hitto, kun saa aikaa, tuolla tuli pussi tuota. Niin mä tiputin se siemenpaketin. Tuossa. Aloitetaan nyt täältä päin. Eiks mä aloitettu nyt kahdesta vai yhdestä? Meillä on 235 siementä. En usko, että niinku on pelin niinku historia isoin farmi, mutta aika iso kuitenkin tämä on. Ja miten haluaa jo kahtoa, niin iso farmi tämä on. Ja pitkä ainakin, jos ei muuta. Nyt ne kastuu näköjään, joo. Niinku laittaa tosi siemenen, ne kastuu sitten. Aika outoa, mutta ei sille mitään voi. Näin. Näköjään tää nyt jää ylikkiin. Eikö heitä tässä olikin lisää, oho. Tämä toki sekoille. Ei välttämättä tää riittää. Nyt on semmoinen tunne, että muutama jää niinku laittamatta. Ihan varmasti. Joo, nyt ihan niinku pari jää laittamatta. Tää ei voi mitään. Tässä on tosi tiheästi, niin sen takia tuli mittausvirhe, mutta pari tai joku kolme jää laittamatta tuota alkupäästä, mutta ei se nyt ole niin vakavaa. Miettikää, jos tämä niin homma jatkaisi koko ajaa. Näitä siementä olisi oikeasti kohta yli 1000. Ihan just loppuu keski. Riitti. Hei, tänne jäi näin paljon. Että mä toinen kasaan niin näköjään, että rivi on pienempi sitten vissiin. Lyhyempi. Siinä nyt näette. Minä lupasin aikoina, että tästä kun ruvetaan laajentamaan, niin se on tuonne asti. Nyt se lupaus on pidetty. Sitten vielä mentiin pitempään, niin kuin tavallaan tämmöistä mutkikasta reittiä, niin se on pitempi. Siinä teillä nyt on. Tää tuo muistaa ottaa, että mennään tänne tehtaalle kahtomaan tuo tilanne. Varmaankin pitänyt vaihtaa se yksi sitä. Onko täällä täynnä? Joo. Muita on 4. Tässä on vaan 2. Eli ensiaksi on melkein niinku pakko mennä myymään toi nysä vasti. Että saadaan uusia tynnyreitä. Tässä odottaa sitä hirmu, kun saa tynnyreitä. Joo, eli ensi jakso on sirpin myynti, uusien haku, tynnyreiden haku. Ruohot nyt kasvaa. Viimeistä kertaa itse en sitä rupea enää keräämään, niin kuin sanoin jo, ne jää tähän. Ja nyt viiän tämä pois. Niin saadaan se yksi paketti laitettua siihen vielä hyllyn päälle. Mutta muuten fiilis on hyvä, iso urakka ohi ja leillä on näin se kuuluisa viimeinen urakka, mikä on tässä kesken muutenkin. Pelissä kun tulee sunnuntai, niin tyyli on tämä urakka puolivälissä. Vaikka meillä ei rahaa tule olemaan puolivälissä välttämättä, mutta se kai kirittää kuitenkin. Ja palkka pitää huomata, että se nousee. Ei saatukaan, okei. Okay. Niin palkka kun tulee nousemaan, niin se vähän laahaa jäljessä, mutta tosi iso urakka nyt ohi. Voi olla oksi tyytyväinen. Nyt meidän lähtee laittamaan video linjoille ja me palataan sitten huomenna. Tai nyt vielä ei tule illallakin video, mutta kuitenkin huomenna palataan taas jonkun pelin merkeissä. Kiitoksia katsojille ja hyvää yötä. Leipä jonon kautta, adoksissa leikä vaan, kohta taas, kuinka taas, paskat housussa vaeltaa, leipä jonon.